Morsto, se on Jupp täällä. Tosiaan täällä jälleen Cliffin kanssa Raftia. Ja viime kerralla me saatiin tämän meidän juttua vähän isommaksi. Tällä kertaa tarkoitus kuitenkin jatkaa. Kyllä, ja palatsi. Kauhea palatsi. Joo, siis rakennetaan hetki, kun älytön. Kyllä. Laitan tuohon tuota vettä lisää. Vettä, vettä. Tossa säkin mitä tarvit. Kyllä, siis tää ukko meinaa kuolla janoon. Perunapelto näyttää ihan paremmalta. Ja sanottiin, tota, että beetrootia kannattaa mieluummin kasvattaa, että on tässä paremmin ruokaa kuin peruna. Okei, eli mitä oliko ne, mikä se olisi beetroot suomeksi? Siis punajuuri. Punajuuri, okei. Punajuuri antaa paremmin ruokaa kuin peruna. Ja tuli mieleen, että olisi varmaan joku valonlähde yrittää saada aikaa. No, täällä kyllä näe yhtään mitään. Joo, se on totta. Me pistää nukkumaan. Sen tarvis 4 scrap. Joo, itse voisin kyllä. Sitten kun muistin, tämäkin on asia. Kyllä. Niin mitä tarvitaan? Niin. Muutama scrappi lisää. Mulla oli täällä 1 tällä hetkellä. Joo. Okei. Okay. Et 3 lisää, kun saa, niin pystyy tekemään tuota ton. Sä vaan niinku mutustat kaikki perun. Joo. Mulla oli tuota hyvin suuri nälkä. Tai säästä niitä sitten, laita niitä kasvamaan tohon myöhemmin. Okei, okay, mikä tää oli? Beet? Niin, eikö tää oli just se beet? Okei. Okay. Mä en hoksannut tuota äsken, mutta joo, laitetaan kasvu. Tuohon voisi joku 3 pellon rakentaa vielä, niin pystyy laittamaan lisää. Kyllä. Mä niinku, mä syön meidän kaikki ruuat ja mä sen jälkeen juon meidän kaikki vedet tästä. Rä. Mm. Toimii. Mm. Tynnyri! No niin. Eli tuota noin. Voisi uuden pellon tehdä ja sitten tuota laittaa sen. Oppa, voppa! Siitä. Miten se tohon suuntaan kattoo? Miten se onnistui tuossa? Mä en tiedä. Se jotenkin ihmeestä sitä läpi alko. Sulla on joku turnipsi sun tyyny alla. Eikö se on korkki? Se on korkki. Se on korkki. Mä katsoin, että se oli sellainen biitti siinä jostain syystä tyynyn vieressä. Uhuh. Sinähän oiskin. Pitää olla sellainen unileuta, turnipsi. Eikö punajuuri? Uhuh. Siis sehän on niinku oma hyviä unia antaa sitten. Todellakin antaa. Joo, niin, mitä? Peltoa pitää laajentaa ja sitten ollaan me opittu tekemään sitä Big Grow Plot, vai mikä se oli? Se suuri. Ei varmaan sitä ole vielä tullut. Joo. Meillä on aina tuo medium. Okei, no. Sanoitte, että vesimeloneja kannattaisi kasvattaa, oliko tässä sellaisia? Vesimeloneja, mitähän niitä? Tai siis en muista, että oliko vesimeloni, vaan joku tämmönen. Niitä varmaan löytyy niitä saarilta, ehkä. Voi olla. Joo. Hammock. Let's use sleep through the night and can be used to revive incapacitated friends. Okei, niin täällä voi oppia tekemään sen vielä paremman pedin, joka antaa enemmän HP:tä, jos kuolee. Okei. Okay. Onko meillä kummallakaan saranoita, hinge? Ei taida olla. Ei oo, okei. Siitä voi oppia tekemään tollasen arkun, niin sinne saa näitä romuja kunnolla talteen. Niin joo, se tarvittais kyllä. Mitä tarvis? No mä tarvin yhden köyden tohon croplottiin, mä voin tehdä sen. Köyden? Niitä, joo, mä voin. Mulla oli. Okei, okay, joo. Mä katsoin itse asiassa what? Mä harvastasin tän pöydän läpi perunaa. Ok. Noin. Siinä on toi. Et jos laitat tuota. Jes, laitan perunat kasvamaan tälle. Näin. Viivit tähän näin. Sä laitat perunat. Ihan sama. Oho, no. Ei se mitään. Pikkuvikoja. Ai no, kastellaan noin ja lataa lisää vettä tulemaan. Joo. Om nom nom. Täällä on saari. Saari, meidän täytyy mennä sinne äkkiä jotenkin, jollakin tavalla. Ei, oliko meillä mitään, millä voi tehdä ankkuri? Tekis semmoisen. Ankkuri, se ei muistakin kovin. Tai katsotaan, superkalle sen ei pitänyt olla. Mä ikinä löydän täältä näin. Mä tein meille ankkuri, mä laitan sen valmiiksi. Okei. Okay. Voi heittää sitten. Oho, peli älä kaadu. Huh, mä ehkä säikättää. Meillä oli. Joo, mä haluan tää purin näköjään, laitan sen päälle. Jos sä soudattaa. Eikö niin, meillä oli purin, me ei tarvitse. No, äkkiä, meri! Varo. Jaha, oho, sekö yritti käydä päälle täällä, hei. Likaasta peliä tollanen. Tynnyreitä, aivan jäätävää kasa tynnyreitä. Siitä. Noin. Tämä on kaunista, tämä on hyvin kaunista. Ei, se meni ohita. No, äkkiä hetkinen. Pitää vähän kääntää tuota, niin me päästään joskus perille. Tästähän voisi heittää erään vitsin liittyen erään junayhtiön, joka oli koskaan ajoissa perillä, mutta ehkä emme heitä tätä vitsiä. Niin no. Joo, me ollaan
kohta tuolla. Tuolta saa tosi hyvin puuta, kun löytyy kirves, niin niitähän voi hakata alas ja sitten niistä saa niitä käpyjä. Olikos meillä semmoinen, että voidaan tehdä sen hienos? Mä muistakseni on jos... Stone Axe. Stone Axe, joo. Mitä se vaatii? 5 lankkua, 2 köyttä. Siis toihan ei maksa käytännössä yhtään mitään. On näköjään aika halpa. Ei niin, mä voisin itse asiassa tehdä ton muuten. Mä sanoin, tarvin vaan lankkuja lisää. Prepare for impact! Me kohta niinkin tyyliin törmätään tuohon, mutta ei se mitään. Ei tää lautta jota vahinkoa, vaan se niinkö oikeastaan kääntyy. Mä se heitän tuon ankkurin niinkö... Älä vielä, katsotaan, että onko tässä joku kohta, mistä pääsee helposti ylös ilman pelkoa. Näissä yleensä ei muistakseni ollut. Se pitää niinkö... Mä oon tehnyt sellaiset portaat ja niistä kiivennyt tuonne. Okei. Okay. Okay, no. Mä heitän tän nytten, niin tehdään ne... Hei, tässä sinne niin... Tosta muuten tuolla alhaalla, näet, tässä on tässä saaren ympärillä on tämä. Niin sieltä saa helppoa scrap-metallia ja kaikkea muuta kivaa. Pitää vaan saa se hai pysäytettyä ja... Miten tää menee näin kauas? Niin mä heitin sen ankkurin, niin se... Miten tää menee tänne ankkurin luokse? Mitä ihmettä? En tiedä. Okei, hyvin loogista, että kun me heitetään ankkuri tänne, niin tää lautta niinku seuraa sitä ankkuria. Ok. No, ehkä se kuuluukin tähän niin. Joo. Ainoa vaan, meillä ei ole kyllä nyt yhtään mitään tota... materiaalia varmaan rakentaa. Oh. Wow. Oh! Kyllä. Onko tota, löytyykö sulla nauloja? Yksi. Heitä mulla yksi naula, se on just puuttuu, niin saan tehtyä toinen tällä. Näin, katsotaas. Tää ei muuten, nää on varmaan ihan vasta lisännyt tän, tai mä en ainakaan muista, että olisiko tässä aikaisemmin ollut tällaista. Ja... Sitä on rakentaa se siihen päälle suoraan. Siis kaiken logiikan vastaisesti, niin tähän ei voi rakentaa suoraan päälle toista. Mitä ihmettä? No. Siihen ei saa rakentaa, se pitäis niinku, mä tehtäisikö tehdä joku lattia tai jotain. Ei, mä saan pineapple. Ne oli vissiin kans mitä suositeltiin, okay. Mikä järki on yhden tikaputteiden? Hei, mä pääsin tänne näin! Okei, saanut sut hyppää sinne jotenkin. Kerätään kaikki. Hui, bam, täällä heti lähtee hai riehumaan, kun lähdin pois täältä. Se kuoli! Siitä saa erittäin hyvää lihaa. Ai että, moon. Tässä on puuta. Onko se sitä kirvestä? Ei oo vielä. Täältä löytyy vesimeloneita, kun laitetaan niitäkin kasvamaan. Joo, vähän kaiken näköistä mukaan, jos näistä jotain hyötyä. Mä tarvin itse tuota sakkaa. Me voitais kaataa täältä näin. Täällä on joku hedelmäpuu, pystyis laittaa sen kasvamaan. Joo. Meidän ruokaongelmat ois niinku korjattu sitten. Mä tuun ihan just sinne tuolta. Mä laitoin ruokaa tulemaan, niin tuli alas. Ukko ei jaksa liikkua. Joo. Elikkä... jotain kasveja pystyy. En niistä oikein näistä saa väriainetta näistä kasveista. Elikkä näitä ei niinkään värmi. Miskanko mä nää menemään toistaiseksi? Joo. Place blank. Noniin. Tuolla on tulossa kohta, tai jossain vaiheessa tulossa hyvää lihaa, niin meikä on ihan pakko vetää, kun tulee jäätävä nälkä. Mä näin sulle ihan jutun hetkinen. Ootas. Me tarvitaan medium croplot, joiden pitää laajentaa tänään. Joo. Hetkinen. Miten nyt? Tuohon medium croplottiin tarvitsis 4 lankkua lisää. Joo. Ja 3 scrappia. Miten tää menee? Eikö tuo? Jep. Hello! Hyvin pelottavaa. Scary. Ole hyvin pelottava, haikata tänne päin. Kyllä. Hyvin. Oh god, no. Oh god, no. Oh. Se on klöffi se hyökkä. Mä syrjyn sut. On kyllä rohkea tyyppi, että uskaltaa laittaa päähän tällaisen. Just say. Kuinka kauan nää meinaa niinku nää lankut, eikö nää pihvit paistua tossa? Täällä ois ukolla jo aika nälkä. Mäkin voisin itse ottaa yhden niistä. Joo. Kuppa fresh water. Niin, mikä tässä kävi... Mä kerään noin pois. Mä laitan tuohon yhteen peltoon kasvaa. Mitäs kaikkea täällä? Täällä on tämmösiä kukkia, joista voi tehdä väriainetta. Okei. Okay. No mä saan itse vesimeloon, muista syödä ne, niin syö saa vaan noin. Joo, okei. Okay. Come on, pitääkö ne tuolla kyllä näillä keihäällä lyömään, että nää paistuu? Jaha, niin se loppu lankaa. Joo, itse asiassa tosi hyvä eväs. Tästä lähtee nälkä ja lähtee janoakin. Jävää vaan vetää niinkö... Vesimelonin kuorta siinä. Blablabla. Joo, siis joku vetäisin 2 kokonaista vesimelonia, niin jano lähti kokonaan. Toimii. Tehokkaat hampaat kyllä hyvää saa. Hyvää kamaa. Mut niin, me tarvittaisiin kirves. Voitais hakea. Tässä on ihan hirveesti ruokaa. Niin, kirves. Joo, ja kirveseen tarvii... Se on tehty hei, se on tehty jo. Onko se 2 puuta? On. Hetkinen. Heitätkö mulla? Mä voisin tehdä itsellekin kirve. Joo. Hop! Hop, tippu sen. Woppaa! No niin, miten? Oho! Onko tää joku taito, taitolajit? What? Taitust se.
Ei voi olla, mä tipun monta kertaa. Ainakin kun tulee joku trick jumpi mieleen silloin aikana. Eikö nyt mä... Huuma saa mangoja, mango siide. Mango. Oi oi oi, palm leaf ja lang. Siis nää on niin hyviä, nää on niin hyviä nää paikat. Ja hetkinen. Jep. Onko sulla kuinka nälkä vielä ukolla? Ei mulla on, no mulla on pikkasen nälkä, mutta ei niin. Ei okei, okay. Ei viitsi sitten heittää tuota. Mulla on tota... Tuota, hajuttu. Mangoja, jotka mä voin syödä tässä näin. Joo. Jos sä tarvit koko nutteen, niin täällä löytyy ylimääräisiä. Mulla alkaa olla inventori täynnä, niin ne on tässä. Okei. Mä saan palm seedä. Saa aika hyvin kaikkea tarvittava. Kokona, yes. Joo, täällä löytyy lisää. Elikkä heti kun me saadaan... Okei, mulla on inventori täynnä. Haluat sä kerätä tosta noita noin? Mulla on itselläkin täynnä. Vaan onko täällä jotakin... Ei, näitä koko nutteja mä en. No, mulla on näitä väriaineita, mä heitän nää menemään. Niin täältä saa lisää. Joo, kyllä. Jes. No niin, eli tota large grobopilot, niin sitä meiltä on opittukaan vielä. Tota, mitä se vaatii? Mitä siihen nimenomaan vaatii nyt mustia kasveja lisää, niitä tarvinnut? No ei, sekin vaatii tuota hingen. Ei ihmekään, kun ei vielä saa tehtyä. Okei, mitä siihen tarvii, että se saa auki? Pitääkö niitä vaan löytää? Mä en tiedä, että miten niitä saa tehtyä. Niitä kyllä voi löytää sille, että tulee just joku tuota sellainen hylätty lautta esimerkiksi, niin niissä on sellainen laatikko, niin niistä on yleensä tullut hingeä vastaan. Aivan. Ehkä mä mietin, että siis oliko täällä niinku, että pystyy... Mä ajattelin, että olisiko täällä silleen, että se voi craftata? Se ehkä, mutta se vaatii niin. Sitten, että meillä on varmaan metalli, joka sulatetaan, josta voi tehdä jotain, ne vaatii... Joo, eikö me tarvittais metallia nimenomaan siihen, niin... Tää on muuten hyvin ongelmallista ihan... No, metallia tai scrapiähän me saadaan, kun me mennään tuonne sukeltamaan, hakkaamaan, mutta muuten... Pysykö se hai mitenkään poissa? Ei, no se on tullut takas. No niin, ja päkkiä. Päkkiä, täällä ollaan taas. Kyllä. Niin, tarvis 3 scrappia tohon tota... medium crop lottia, tuolta saattaa kasvamaan näitä uusia hienoja kasveja, mitä me löytettiin tuolta. Mulla oli just sopivasti löyty 3 sieltä. Nonne. Ja tää vie huomattavasti enemmän tilaa, me pitäis rakentaa tänne. Joo, on. Rakennetaan. Ja mä sanon, että meidän kannattaa tehdä silleen, että me käydään tuossa... tässä saaren juuressa, niin hakataan sieltä sitä scrappia, koska sitä ei varmaan mistään muuta saa niin helposti kuin tältä saaren alapuolelta. Okei. Okay. Mut siinä pitää sen tehdä tuota tällainen haisyötti, että se hai ei käy päälle. Joo. Otit sä poissa ne aikaisemmat? Mä täällä ei oikein meinaa nähdä mitään enää. Nukutaan. Joo, nuku täällä. Joo, täällä ei oikeesti meinaa nähdä yhtään mitään. No niin. En enää. Yes. En enää näkö. Eikö siis tota... Mä ajattelin, että mä teen tähän silleen, että mä laitan tähän kohdalle tämän... Mahtuuko se tähän väliin? Tohon ton. Joo. Oho, mä laitan tähän... Niin menee. Se ei pysty laittaa kasvamaan pineapplea ja sitten vesimeloneja. Mä laitan nyt ensin molempia ainakin yhdet kappaleet kasvamaan. Okei. Okay. Noin. Ja ne tarvii vissiin kans vettä sitten. Joo. Voisi tehdä lisää näitä vesimasinoita, kun ei näy paljon mitään loppujen lopuksi maksa tehdä. Sitten mä kalastan vähän, me saadaan haisyötti. Ja sitten kun meillä on haisyötti, niin voidaan molemmat lähteä hakemaan tuota metallia ja mitä kaikkea löytyy tuosta pohjalta. Aivan. Come on here, come on. No niin, sieltä tuli makarella. Ai, makarella. Toimii. Ok. Kyllä. Mä nyt mutustele menemään näitä, pitää ole. Joo. Sharkbait tuos. Roopia. Ei! Tarviiko siihen muuten jotain tota... Haluut sä... Pystyy hakkaamaan sitä scrappia. Se vaatii tämän koukun. Ihan normi koukku. Se on ihan hyvä olla hyvä kuntoon, että se ei heti hajoa. Eli se tuo scrappuun te... romua kerätään. Ota tuossa muuten palm seedi, jos mahtuu. Mulla itellä inventori niin täynnä. Joo, no mulla on täällä inventorissa niin tilaa. Joo. Oi, mulla ja miten se toimii? Sharkbaitti, kö? Ei, kun toimii ja... Oppaa! Se, siis se jaha, sehän lähti tekemään kierroksia. Se siis toimii sillä tavalla, että sä meet niin siinä vaikka metallin palanen, sä meet sen vieret, että siinä vaan tulee, että ota tämä... koukku käteen ja paina left clicki pohjaan, niin se alkaa sitten hakkaamaan. Siinä näkyy sellainen mittari. Sä tuut ihan just näkemään, mä heitän tän sharkbaitin nyt. Menee ihan pieni, no niin se hai menee sinne päälle. Ja hyppä, go!
Niitä vaan etit scrap metallia, sitä alat vaan hakkaamaan. Pidät hiiren pohjassa ja hakkaat, niin sä saat tuota hienoa. Ja täällä löytyy kiveä ja kaikkea siistiä muutakin, niin kannattaa ottaa kaikkea mahdollista mukaan. Okei. Okay. Se hai jossakin vaiheessa käy meidän päälle, mutta no, ehkä ei kannata vielä miettiä sen. Muista katsoa sun happea siinä ylhäällä, se ei lopu. Joo, mä mietin kanssa just sitä aina. Joo, kiveä muistakin tarvitaan aina johonkin, niin sitä on ihan hyvä hakata, mutta tuo metalli on ehkä joo tärkeintä. Sitten kannattaa tätä, täällä on tätä kiveä tai hiekkaa, joo hiekkaa ainakin löytyy. Niin kleitä ja muuta tällaista, okei. Okay. Joo, niin niitä kannattaa hakata, koska niistä saa sitten tehtyä myöhemmin sen sulattamon, ja mistä voi sulattaa metallia. No niin. Tää on paljon nopeampaa varmaan, kun pelaa kahdestaan, tai yksin tää on hyvin hidasta, kun pitää koko ajan tulla mennä ylös ja ottaa happea, ja sitten hai käy päälle, ja pitää tehdä uusia sharkbaitejä, ja sitten aivan niinkö, jää. Hyvin. No niin. Siellä se hai vielä mutustelee sitä beittiä. Yllättävän kauan sitä syö, mutta sitten kun se ei syö, niin se on niinkö pakko lähteä takaisin tai rip. Jaha, virustorjunta hyökkää päälle, no niin, meni kiinni siitä. Tai ei mennyt kiinni, älkää please hyökätkö mun koneen kimppuun, don't do it. Yeah. No niin, yes. Oksigen. No niin. Eli tuota noin, plastic hookki tuosta uusi. Meni hajalle tuo äskenen. No sulla hajosi. Mutta mullakin oli niinku kaksi niitä, toinen niistä hajosi. Joo, se on hyvä tehdä niitä. Seaweedia. No, niin. Mä en muista mitä siitä voi tehdä, mutta samaan kanssa sitäkin ottaa mukaan. Eikö itse siitä saa jotakin? Ja my metal. Ai. Nytkö se kävi päällä? Nytkö se käy päällä? Ai. Come on. No nyt on hyvä hetki poistu. Kyllä. Huomaamme, että meidän lautta on lähtenyt kävelemään täällä enää mitään. Se olisi muuten aika harmillista, että jos lautta vaan häviää. Se vahinko saattaisi ankkurin pois, kun heittää ton menemään. Jep, se olisi kyllä melkoinen yllätys. Virheitä on tehty. Jep. Mut joo, mä heitän tänne näitä. Kerkäsin takaisin. En olisi avunut researchia mitään. Joo. Sinne vaan. Roomit! Yes. Olispa meillä se arkku. Tää on vähän ikävä muuten. Tässä on kyllä niinku niitä. Varmaan tarkoittaa nyt sitä, että jos mä vapauttaa tää tästä, näin, koska toi saari on nyt niinku. Joo, tai onko sulla yhtään inventorislottia vielä? Siellä on tollanen tuo laatikko, niin jos sen käyt hakemassa, niin lähetään sen tekstin. Giant clam. Joo, se oli sellaista, no mikä, siis mikä se on, sellainen. Siellä sisällä se vissiin pystyy avaamaan, niin siellä löytyy se pearl, mikä onkaan. Helmi suomeksi. Okei, mitähän tuo ajeeta? Ei mitään hajua. Joo, lähdetään vaan liikkeelle. Mä yritän tehdä meille uuden tuota veden puhdistamo jutun. Hetkinen, mitähän tuli? Simple purifier tuosta. Näin. No, ja sen mentiin. Yes. Mihin tää saisi mahtumaan? Tuo. Noin. Näemme muuten tähtitieteellisen tarkka. Erittäin tarkka, niin saa kaiken tilaa hyödynnettyä. Mitä grilleäkin voisi mahtua, kun pystykö? Pystyyhän sitä uusi grilli tähän viereen, hetkinen. Niin vielä, että menee tuonne sisällekin osittain. Äläpä nyt pyörin lautta, don't do it! Come on, tää lautta pyörin, tää ukon sormi liikkuu mukana. No niin. Okei, okay, toppi clan, saa nyt olla, näkee mitä sillä tehdään. Joo. Me vissiin nyt mennään ehkä tuulen suuntaan, toivottavasti. Joo. Tuolla oikealla näytti olevan tommonen lauppa. Missä päin näitä? Tuolla suora minimään katon. Mä, eikö joo. Se näkyy tuolla tolleen niinku sinun kohdassa tuolla kaupalla. Joo, hyvin himmen. Mä laitan tuolta meille tämän. Mennään sinne suuntaan. Let's go! Mä laitan vasta silleen, että pelataan vaihteeks vähän pitempään. Koska nyt on aikaa. Okei, pelataan vähän pitempään, joo. Mutta tosiaan meidän nää pelisessiot yleensä ollu silleen, että ollut silleen, hei, mulla olisi nyt tässä niinku parikymmentä minuuttia aikaa, että kuvataan video. Luokkaa. Niin. Nyt kun meillä on molemmilla huomattavasti paremmin aikaa kuvata, niin kyllä kuvataan kerralla sitten kunnolla. Jep. Näin. Uhu. Tuota noin, katsotaas. Me ollaan suoraan menossa. Siis tää on harva, tää on bugi, jos me törmätään saareen, niin tähän lautta pyörii siinä mukana, ja kaiken logiikan mukaan se tuulesuunta vaihtuu siinä mukana. Eli kun meillä on nyt nämä netit on tässä, missä ne on, niin nehän ei kerää käytössä mitään nytten, koska me ei mennä suoraan tää romuja kohti. Aa, joo. Se on muuten mieleen semmonen asia, että haluatko tää toi ankkuri? Ankkuri? Tonne ei mun mielestä ei kannata tehdä, kun tuonne vaan niinku juostaan, hypätään, kerätään ja lähdetään poissa. Ei kannata tuhlata tavaraa siihen. No, mutta se on aika halva tehdä se ankkuri. Se vaatii 3 scrapia, muistaakseni. Että kyllä se on niinku kuitenkin aika paljon. Suht paljon.
Katsotaan. Siis... Mä mietin vaan se, että onko noissa miten paljon niin kaikkea. Ei, siis tuolla on vaan sellainen arkku, minkä näin niin painat E-tä okay. kerran, otat sen ja lähdet pois, ettei siellä niin mitään muuta ole. Et siellä siis... Okei, okay. siellä... mulla on inventori kyllä ihan täynnä. Mullakin aika täynnä. No mä voin käydä hakemassa tuon. Mä käydän vähän tuota noin. Yes. Tuota noin. Noin, yes. Mä lähden sinne päin. Jos mä en pääs takaisin, niin ohjaa tätä laivaa meikään kohta. Ai. Se hai oli ihan vieressä. No niin, yes. Yes. Help. Medic. Oh. Ei, mä oon täällä. Älä sinne alas mene. Mä oon täällä jumissa. Pääsin takaisin. Mitä sieltä tuli? Siellä tuli... Ai se niinku romahtisikko paikka samaan. Joo, siis se on tollanen huono. Siellä tuli, no uusista tavaroista, se tuli niinku yksi boltti, eli onko tuo mutteri, ja sitten tuota metal orea. Mutta ei tullut sitä hingeä, ei tullut vieläkään. Okei, no haluat sä olla tuohon reservissa tuohon niitä, niin... Joo, totta, mä voin heittää sinne, missä tuossa? Täällä ei muuten näy olevan mitään. Hinge, oho, täällähän heti pystyy oppimaan niinku tekemään paremman, scrap hookin paremman. Sitten metallitavaraa pystyy tekemään nytte, siistii. Okei, hyvä. Metal orea, siitä ei varmaan... Joo, sitä ei voisi reserti. Voitais tää small storage? Joo, siis sehän on se hinge. Vai onko se mukaan joku pienempi? Eikö on? Oho. Mä ajattelin, että siinä on vasta yksi. Mä teen niitä kaksi kappaletta. Joo, mä teen myös yhden niin varmasti löytyy tilaa. Mihin mielestä mä mahduttaa? Tähän vaan törkeesti tällä. Jäpä vaan osoittaa siihen. Noni. Suutu jo. Onko saa olla... Tuosta. Oho, se meni väärin päin. Come on! Mä otan se toisin päin. Ja se... X-stä, joo. Jep. Hei, mene pois. Mitä, veikö se meidän peruna? Nyt tänne takaisin saat keihästä, hei. Meidän peruna. Hei. Joku auttaa mulla loppuu keihästä. Tämä kees meni hajalle. Mene pois. Jääpä lähtee perään. Tässä. No niin, mä hiastin. Tässä on kiinni sitä! Uhu, melkoinen setti. Pyrästää touhu. Noni, tuosta. Noni, vähän laajensin tää lauttaakin, niin löytyy. Löytyy tavaraa. Onko siellä muuten jotain saarta? Ei ainakaan näy mitään saarta tai mitään tässä kovin erityisellä. No nyt ei kyllä näy mitään. Joo. Sä laajensit tätä, niin onko sitä tässä vielä silleen, että jos otetaan nää tästä pois ja käännetään ne toisinpäin. Niin nää netit. Niin. Mä katson, että ne vähän, tää on vähän jännä, kun ne tulee nyt 5 tonne, niin oikein, saako niitä mitenkään fiksusti tällä hetkellä? Niin, no ei nyt tätä saada kyllä tuolta, tää on parhain tolla. Joo, jos tää vielä enemmän muuttuu johonkin suuntaan, niin sitten sitä kannattaa kääntää, kun se on helpompi sitten sijoittaa nuo. Joo. Mitäs? Niin, kuinka iso on? Katsotaan, kuinka iso tämmönen. No ei tää kyllä hirveen iso tää storage, mutta kyllä tänne jotakin mahtuu. Jätetäänpä rompe tänne. Mikä ihme? Blue seed. Add water to get a flower, jaha. No niin, nää siis todella, siis nää on ihan jäätävän pieniä itse asiassa nämä, mutta... Siinä on hyvä heittää näitä no joo, vähän mutta... arvokkaampia tavaroita, jos kuolen niin ei häviä. Mä laitan tohon uudestaan kasvamaan näitä... Hinge... Parempia kasveja. Joo. Voidaankohan me muuten tehdä tuo... Oppia tekemään tuo Iron Smelter, katsotaanpa itse asiassa. Iron Smelter. Semmonenkään asia vai? Joo, voidaan periaatteessa. Joo, okei. Okay. Se vaatii siis tosiaan yhden dry brickin, eli kuivan tiilin. Ja Kuinka semmonen tehdään? Tiili vaatii 2 hiekkaa ja 2 sandia ja 2 kleitä. Eli meillä... Mulla taitaa olla. Joo. Eli kannattaa itse asiassa kantaa kaikki niinkö... Mä laitan sen chestiin itse asiassa. Joo. Mä laitan näitä tulemaan niinkö... Tälleen. Näitä kannattaa mahdollisimman paljon tehdä ihan sen takia, että saa sitten tehtyä se smelterin ja että saadaan tarpeeksi näitä kerättyä, niin niitä pitää oikeasti sitten hakata aika kauan siellä saarella. Sitten tulee sellainen vastaan. Okei. Okay. Siinä se menee vähän aikaa, että nuo kuivuu ja ne vasta nostetaan ylös ja siinä on dry brick ja siitä voi sitten rakentaa jotain. Aivan joo. Näin. Oi että mitä romua! Siis aivan crap! Scrap. Näin. Tuosta ja sieltä ja täältä ja... Ai, no niin. Miksi minä... No! Haikäytä päällä. Huh. Oi että. Harmiko näitä saaria ei tuu
liian usein vastaan. Niin kuin voisi vähän useammin ehkä tulla. Mietin kanssa samaa, että... Vois. Tynnyri! Ai! No! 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 Yes! Vei sun noka ees. Perhana! Hehehehehe. Että mikä jätkä. Kyllä. Tullut niitä hinkejä. Voi vaan tiedä. Kyllä. Ei, it is getting dark in here. Mitä se muuten vaatii tollanen? Katsotaan, mitä tuo vaatii tuo lamppu? Mä en muista yhtään. Where is my lampa? Lant, ei, sehän on itseasiassa näin. No ei tää kyllä mikään liian tehokas oo. No, no ei kyllä. No ei. Parempi kuin ei mitään, mutta okei, ei tuo kyllä yhtään parempi kuin ei mitään. Okay. Tää on niinku suoraan sanottuna... Tää on niinku yhtä tyhjän kanssa. Tästä ei kyllä mitään hyötyä. Meni niinkö 4 scrapia, kun toi söi, joka on aika paljon. Pystykö, jos sen purkaa osiksi, niin saako sä niinku täysmääräisesti takaisin? No! Ha. No! Ei onnistunut tällä kertaa. Joo. Kerää vielä se tynnyri siitä. Tää on yksi tynnyrimatka. Joo, laita sen nukkumaan. Mä veikkaan, että jos laittaa nukkumaan, niin romu tehtiin sitten teikö hävitä tai spawnata uudestaan. Sieltä tuli paljon kaikkea, mutta jos nyt mennään... Joo. Sitä untapallo. Mä ajattelin, että näet sen mua tällä hetkellä. Älä nuku mun päällä! Mä ajattelin, että näet... Mä hakkaan sua kirveellä pää. Mä näen sun... Jalan. Jalan, kesä. Mä löin sua kirveellä päähän, mutta sä et vissiin nähnyt sitä. Ehkä se on parempi niin. Uhu. Oi oi, ukolla on kyllä jäätävä nälkä taas vaihteeksi. Tää vesimeloni on valmis. Hetki. Joo. Miten tässä saa... Kasvamaan vaan lisää. Miten tästä saa... Vesimelon siidin. Pitääkö tää syödä loppuun vai? Et sä saanut sitä, kun sä otit? En. Mä sain kyllä pineapple seedin, kun mä otin ton tosta noin, että... En saanut. Mitä hit? Se on vissi randomia, olisiko sitten? Mä en saanut tosiaan mitään siitä, mutta kyllä se vesimeloni. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Ja tuosta noin. Romua, romua, romua! Missä saari? Come on, hei. Come on, joku saari tänne. Come on, come on. Saari. Ah, meillä on metalloreikin elämässä. Joo, mä heitin sen sinne arkkuun. Se tuli sieltä random lauttalta silloin äsken. Mitä minä kuulenkaan? No, pitäis varmaan tehdä uusi keijä, jos ei oo enää ollenkaan. Sitä on tää nyt niinku. Uuden spear. Noin. Tuos, noin. Jes, mä tein uuden keihän, kun meni tosiaan äsken rikki, niin sitä nyt pärjäisi. Oho, yhtä aikaa syötiin. Nom nom. Om nom nom. Ja vielä niin om. Hyvää vesimelonia. Niin hyvää vesimelonia. Se on niinku meidän kaikki safkat tästä. No. Fresh water, sitä tarvitaan nyt. Mut saa puuta yhtä. Fresh meat, puuta. On sillä, eikö sillä arkussa oo? No mä vaan lisäilin tonne noita. Joo. No, älä karkaa! Takasi sieltä. Don't dare to go away. No, vähän missanottu tietenkin sitten. No, ei se mitään hei. Ei, tynnyri! Noo! Ei se mitään, kyllä se vähän. Nyt täällä ei kyllä näy enää mitään. Ei kyllä. Ota... Jos tuot tynnyrit tuolta sahan mattaan, niin se on hyvä. Kyllä, kiitä tästä ylös heittämään. Mutta toki oli niinku hyvä, että me saatiin nyt tehtyä nämä enää, että... Joo, vähän enemmän rompetta. Mahtuu. Jep. Oho, eikö se mukaan oikeesti... No niin, siellä tuli yksi tynnyri. Näin. Sieltä tulee toinen. Ha! No. Lel. Pystyy viemä. Mitä sieltä tuli? Sieltä tuli vaan lankkuja oikeesti. Lankkuja ja sitten yks raw beat. Mistä suuntaan me ollaan menossa tällä hetkellä? Ei mitään haju. Tuulen suuntaan. Tässä on jotain tuo ohjaamaan meitä tonne suuntaan, jos tulisi jotain vastaan. Joo, hei, näinkö mä jotain tuolla vai? Siellä oli tynnyri ainakin. Niin tuntuu, että alpas kasvaa täällä. Joo, lähtee vähän heilumaan tää paa. Hei, tuolla on! Saari oikealla. Oikealla. Missä? Mä en niitä näy yhtä. Eikö tuolla, näenkö? Eikö näe, hei, tuolla jotain tuolla oikealla, joo. Joo. Tämä tutkin vielä se, jos me päästään sinne asti ja tuota. Joo. Sitten voitais varmaan... pistää homma paketti. Kyllä, käydäs kattoo. Tuo on vähän pienemmän näköinen saari. Minä mietin kanssa, että siinä ei välttämättä ole paljon mitään jännä. Joo. Se hetkinen. Onko sulla... Probably anchor. Nyt ankkurihan vaatii vaan kiveä.
Tietenkin, mä olisin vaatii metallia aikaisemmin. No, ei se mitään. Jaa, siellä on saarikin vissiin ohessa. Okei, okay, oho, täällä... Uusumua. Täällähän tuo... Oho, siellä on lau... Joo, siellä on lautta. Oi. No, täällä ei näy yhtään mitään. Tuota, meidän täytyy päästä vähän tuonne tois vasemmalle. Näin. Mennäänkö... Hyvä, että täällä tuli... näkyvyys on erittäin huono. Näkyvyys on... Oliko se se ankkuri? Joo, mulla on... ei oo, mä teen sen. Mä teen. Nyt on. Yes. Joo, se tuppaa se tohon, mä ohjaan tämän. Joo, ohjaan meitä. Meidän vielä, pitää vielä vasemmalle päästä. Hetkinen, ankkuri tuonne. Jes. Heitä vielä, käydä vasemmalle. Joo, me mennään kohti. Joo, mennään suoraan aika lailla kohti tällä. No, se oli aika avuton saari kyllä. Se on kyllä aika mielenkiintoinen. Ja mitä kannattaa kuten ankkuria tuhlata tässä? No, mä ehtin heittää, koska kyllä siellä varmaan... Joo, kyllä siellä löytyy metallia kuitenkin tuosta maasta. Joo. Tuolla löytyy romua, mitä pystyy hakkaamaan, niin kyllä se kannattaa. Näin. Nyt kreitti. Ei vieläkään löytynyt hingeä. Mitä ihmettä? Ei niinku no. Vieläkään. Mut sit täällä tosiaan täällä ei niinku puuta täällä ylhäällä, mutta täällä on tätä romua täällä alhaalla, mitä niinku pystyy hakkaamaan. Okei. Okay. Teet sen baitio vai? Ei sitä tarvi. Ei. Ehkä kyllä varmaan tarvii, mutta ei se mitään. Äkkiä se vähän romua vielä talteen. Ei, niin kauan kuin se kuhjoa käy vielä kimppuun. Mutta ei vielä ei käynyt mitään, joka on ihan jees. Mä enkaan nää sitä haita missä. Mä voin valvoa tässä näin, niin sä voit siellä tutkia. Joo, mä ajattelin, missä... Älä sit tuu jostain sieltä, niin mutta ainakaan tällä suunnalla ei haita näin vielä. Joo, mä ajattelin, että mihin se on häipynyt, mutta hyvä, että se on jonnekin häipynyt. Jota vaan kohta se hyökkää kimppuun, aivan niinkö... 1, 2, 3. Ihan varmasti, odottaa vaan sitä. Joo, sieltä se tulee kiertää saari siellä. Oh, no. Se on niinku ihan suo auki. Ai. Mä melkein kuolin siihen. Hei. Palvitaan maailma tästä. Olisiko ihan hyvä tuolta tähän lopetella tää? Joo, musta tuntuu, että tähän on hyvä laittaa tää tällä kertaa pakettiin. Joten tosiaan, kiitos, kun katsoitte videon. Ja kun katsotte näin pitkälle videota, niin on monta tykkästikin videosta. Joten musta laittaa peukku ylös. Ja tuota, jos katsotte mun kanavalla, niin... Mikä kattaisin se Glyffin kanava, ja jos tulette Glyffin kanavalla katsomassa, niin tulkaa ihmeessä mun kanavalle. Kyllä, käykää katsomassa Jopin kanava myös. Mutta siinä, se on tältä sitten. Moi moi!